Päätöksiin liittyy aina vallankäyttö. Ja valtahan on sellainen asia, että sitä ei niin kuin anneta, vaan se otetaan. Ja mun mielestä johtajuuteen liittyy aina lähtökohta, että niin kuin ihmiset on valinnut, että he haluaa olla vallankäyttäjiä. Kun se on itsestään selvä, että halutaan mennä eteenpäin. Ja eikö siinä toisaalta uran aikana koulinnut siihen, Kyllä. että johtajanhan pitää tehdä päätöksiä ja sitten pitää tottua siihen, että 80-20 sääntö pätee. Joo. Ja, että 80 oikein ja 20 sinne päin. Toivottavasti ei kovin väärin. siis ne päätökset on koko ajan valintoja. Niin. Ja sitten niin kuin vallan käytössä, niin auta armiaselle ei kukaan käytä valtaa, niin se yritys sen loppuu. Eli tavallaan... Niin, kaikki johtajat saa yleensä palautetta siitä, että kun se ei tee päätöksiä. Nimenomaan. Että velloo vaan, että se on niin kuin paralysis by analysis. Että kaikki strategiset optiot häviää, analysoidaan loppumattomiin, ei tehdä päätöstä, kun halutaan varmistaa, ettei tehdä virhettä. Ja sehän on sellainen paha dilemma, jos sellaiseen sortuu. Että pakko on tehdä päätöksiä. Joo, ja silläkin tunteella, epävarmalla tunteella, osa niistä ei ole oikeita. Monesti luullaan, että jos sä teet väärän päätöksen, niin se on niin kuin tuomittava teko. Niin. Jopa osakeyhtiölaissa on tämmöinen lähtökohta kuin huolellisuusvelvoite. Jos sä valmistelet asiat huolellisesti ja vaikka sitten käy huonosti ja teet niin sanotusti väärän päätöksen, niin ei se ole niin kuin pelkästään negatiivinen. Eli tämä epäonnistuminen, joka Suomessa on ollut vahva, mä käänsisinkin jossain tilaisuudessa, että se on niin kuin jenkkiläisten näkökulmasta, se on sisuuntuminen. Eli tavallaan me tarvitaan epäonnistumista, jotta me opitaan, ja sitten mennään eteenpäin. Joo. Mutta ajattelepa, minkä tiedon varassa niitä päätöksiä esimerkiksi vaikka hallitustyössä välillä joutuu tekemään. Että sulla on tietty paketti, sä uskot ja luotat siihen toimitusjohtajaan, sieltä tulee valmisteltu esitys, mutta sulla on kuitenkin aika ohut vana sitä tietoa ja sä lähdet tekemään päätöksiä. Istuttiin samassa seminaarissa, kun puhuttiin siitä, että pitäisi huolehtia, että sitten kysytään kaikki kysymykset. Että se olisi sen päätöksenteon turva ja tuki, että sieltä tulee ja pommitetaan eri suunnilta sitä päätöstä, joka tuo sitä epävarmuutta pois, mutta ei koskaan poista sitä täysin.